Moi. Täällä mä oon edelleen Lassilassa kotiarestissa ja olen jo aika lailla metsittynyt. Sen lisäksi mä ajattelin tällä kertaa puhua pelkkää juridiikkaa, mutta please, kattokaa silti tää juttu loppuun. Tällä viikolla hallitus päätti Uudenmaan eristyksen lopettamisesta ja vielä etuajassa. Hallituksen mukaan eristyksen jatkamiselle ei ollut oikeudellisia edellytyksiä, joten hallituksella ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa kuin lakkauttaa tämä eristys. Tämä päätös on hyvä esimerkki viime vuosina tapahtuneesta politiikan oikeudellistumisesta. Tällä kertaa se johti siihen, että hallitukselle normaalisti kuuluva poliittinen vastuu haihtui savuna ilmaan. Niinpä hallituspuolue Keskusta saattoi samanaikaisesti ilmoittaa, että se vastustaa tämän eristyksen lakkauttamista ja samanaikaisesti hallituksessa päättää tämän eristyksen lakkauttamisesta. Aika outoa siis. Nyt herää kysymys, olisiko hallituksella ollut jokin toinen vaihtoehto? Tietysti Suomessa ja kaikissa muissa oikeusvaltioissa on tarkasti noudatettava lakia ja myös ja erityisesti perustuslakia. Mutta kolme pointtia. Ensinnäkin, juridiikka on aina tulkintaa ja juridiikassa harvoin on olemassa vain yhtä oikeata ratkaisua. Toiseksi, on totta, että kaksi oikeustieteen tohtoria, nimittäin kansleri Pöysti ja kansliapäällikkö Timonen, olivat sitä mieltä, että oikeudellisia edellytyksiä jatkamiselle ei ollut. Mutta tämän päivän Ylen sivuilla kolme muuta oikeustieteen tohtoria, nimittäin Lasse Lehtonen, professori Uoti, ei siis Kari Uoti, joka on muuten tunnettu, vaan Asko Uoti, ja sitten myös professori Rautiainen, on sitä mieltä, että hallituksella olisi ollut käytettävissä myös muita mahdollisuuksia. Juridiikassa nimittäin usein on kyse siitä, miten asia perustellaan, mistä näkökulmasta katsotaan. No, mitäs mieltä minä sitten olen? Hallituksen oikeudelliset neuvonantajat katsoivat, että tämän Uudenmaan eristyksen jatkamiselle ei enää ollut edellytyksiä, koska se ei ollut välttämätöntä. Nyt herää kysymys, välttämätöntä suhteessa mihin? Tietysti viime kädessä on kyse oikeudesta elämään, ja kun hallitus oli perustellut tätä omaa päätöstä alun perin muiden maakuntien terveydenhuoltokapasiteetin turvaamisella, niin siihen nähden se ei ilmeisesti ollut enää välttämätöntä. Mutta jos hallitus olisi perustellut tämän jatkamisen esimerkiksi sillä, että se on välttämätöntä siihen nähden, ettei tauti leviäisi näin rajusti muihin maakuntiin, niin silloinhan tämä välttämättömyysedellytys olisi asettunut toiseen valoon ja hallituksen olisi joka tapauksessa pitänyt viime kädessä kantaa poliittinen vastuu ratkaisustaan. Moi! Hei pojat, syöttäkää mulle! Syötä toho! Kato nyt, kun mä vedän... Ai, ei mennyt maaliin! Uusi yritys! Aha, mulla revähti reisilihas!